Tervetuloa tänne Hyllypaikka-kilpailun finaaliin. Meillä on 8 hienoa finalistia, mutta otan sitä ennen tämän hankkeen taustalta. Nordalin Maria ja Varsifood-hanketta tässä edustan. Varsifood-hanke on nimensä mukaisesti tämmöinen varsinaissuomalaisen lähiruuan ja pk-yritysten kehittämishanke. Onnea kaikille kilpailijoille, tsemppiä. Ja valtavia aplodia saatte Juha-Pekka Aikola ja Burnout Juoma. Pitäisikö energiajuomilla ja viinalle olla jonkunlainen vaihtoehto? Eli mistä tässä on kysymys? Tämä on alkoholiton shotti. Se on marjapohjainen, ryyditetty sitä salmarilla ja chilillä. Itse sytyin tässä, eli tämä moktailien pohjana käyttö, koska tämä tämmöinen terveellisempi tapa viettää iltaa, niin sehän on selkeästi nousussa. We are here to present the Kai Fan sauces, and today we are presenting the first product in our line, which is the shiitake edamame sauce. They are ready to eat, and they are gluten-free, and they are vegan. Chinese food is really difficult for Finnish people to make, so we need good sauces. Voisin kertoa teille hieman kelpo-ketsupista, joka on tosiaan kotimaisesta tomaateista pitkään kypsytetty tomaattiketsuppi. On selvää, että kuluttajat etsii parempaa, ja tässä onkin meidän vastaus siihen. Ihana tuote, kotimaiset tomaatit, villiyrtit, siis ihan huippu. Minulta puuttuu se snacksi. Mitä mä herkuttelen? Meillä tuli tosiaan tää emännän läimäsy. Me halutaan olla Suomen modernein härkäpavun tuottaja. Joo, kiitos esityksestä ja teidän tuotteet onkin tuttuja. Pakkauksena niin hyvän näköinen ja siinä oli hyvin tuotu esiin argumentit. Tulin kertomaan teille superrendikkäästä kasvista pipariudesta. Raapin tilan piparikastike iskee markkinoissa tonne sinapin ja maustekastikkeiden joukkoon. Semmoinen kiinnostava vaihtoehto. Kiitos, hieno tarina ja vielä sukupolvien yli, niin raikas maku, niin käyttötarkoituksia vaan lisää. Lundeni Antti Turun mestaripalvista. Mehän vaan ainoastaan käytetään kotimaista lihaa. Sen takia ruvettiin kehittämään pastraamia ja me ollaan nyt käytetty siinä rotukarjan rintaa. Ihan premium-tuote selkeästi. Uskoisin, että tästä asiakkaat aivan varmasti on valmiita maksamaan, koska se laadukkuus maistuu siinä. Me todella uskotaan, että hyvällä kastikkeella voit muuttaa maailmaa. Liisa seisoo tuotteittensa takana ja mikä siinä on seistissä, kun ne on aina kondiksessa. Toi oli kyllä ihan oikeasti freesi hyvä ja ton pistää pöytään, niin se varmasti menee kyllä. Smoke on sopiva mieto ja mehukas. Makkara sisältää vain mangalitsenlihaa ja mausteita. Todella hyvä maku, todella hyvä suutuntuma. Tykkäsin kovasti ja tuli vähän sellainen olo, että nämä kaikki tuotteet, mitä me ollaan tänään maistettu, kun nämä saisi sekoitettua, niistä saisi kyllä aika hienon Suomi-ruokapöydän. Kilpailu oli tosi tasaväkinen. Raati arvosti kyseisessä tuotteessa, mikä voitti sen koko arvoketjua, uniikkia makua ja selkeästi sellaista tuotetta, mitä halutaan kaupankin hyllyille, mitä asiakas arvostaa. Ja voittaja on umami-ketsuppi. Onnea paljon ja nyt tietysti tämä klassinen juttu, että miltä tuntuu tällaisen raadin päätös siitä, että sinun tuotteesi on nyt tämän kisan voittaja. Kyllähän se hyvältä tuntuu, siis aika erikoinen tuote ja nuo fermentointihommat on aika harvinaisia. Selvästi se toimi kuitenkin se kehitys, niin ihan kivaa.